tulee toinenkin banderoli vielä tässä kohta. Ja meillä on sitten tällainen hieno plakaatti. Tuoksä hei se plakaatti tähän näin tuohon videoon, niin näkee, että tää on just sitä oikeeta meininkiä. Tuosta ainakin ymmärtää. Me kuljettiin tuossa noin pienessä ryhmässä tänne näin, ja hän kulki siinä tämän plakaatin kanssa, niin sieltä tuli pari tyttöä kyselemään, että hei, että kukas toi on, ja jotain parikymppisen kai oli, ja kerrottiin siitä, että mistä on kyse, ja sanoivat, että ehkä tulevat mukaankin, mutta ei ne sitten tullut kuitenkaan. Mutta kiitos, joo, tosi upea. Ja ottaa joku toinen kamera, ottaa vielä kuvaa. Ja sitten meillä on kans täällä vielä noita paitoja. Täällä on toisella penkillä näitä Suomi ensin paitoja, Suomi ensin näitä lippiksiä. Ja onkohan täällä jotain muutakin vielä, ehkä Maarilla on. Maari, onko sulla vielä jotain muita tuotteita mukana? Pinssit on ja kaikkea, okei, joo. Joo, että joku kyselikin aikaisemmin, että mistä niitä saa. Kun mulla on itsellä yksi tässä. Mulla on kanssa joku Megaboyskeja vastainen pinssi. Ja sitten täällä on todellakin oikeastaan meillä on nyt tässä pari järjestyksen valvojaakin. Poliisi on tuolla nurkan takana, mutta niin kuin sanottu, niin nyt me ollaan tällaisella turvallisella alueella, eli ei olla keskellä tuolla näitä ikään kuin suvakkien. Me mietittiin kyllä pitkän aikaa, että jos me mennään tuonne suvakkien joukkoon hiukkasen pitämään ääntä, mutta tilanne oli tämä, että tällä kertaa päätettiin tällä tavalla. Ja varmasti ihan hyväkin. Ihan hyväkin niin. Mutta idea tässä kuitenkin on, että tässä on vähän tämmöistä pientä palaverin makua myöskin. Eli keskustellaan tästä sitten vähän enemmän, että idea tässä on, niin kuin, että sillä tavalla tehdään kuin mitä täällä aktiiviset haluaa. Että sillä tavalla niin kuin ruohonjuurisysteemiä tässä ollaan kehittämässä. Ja nimenomaan just tässä nämä Maarion...